Mä keksin semmoisen idean tuossa tänä aamun. Kun <tuhun> mulle tulee tällä hetkellä tosi paljon kysymyksiä mielenterveysjuttuihin liittyen, terapiajuttuihin liittyen, tämmöisiin elämänhallintajuttuihin liittyen. Sitten ihmisiä kiinnostaa vaikka, vaikka ihan siihen, että minkälaista olla terapeuttina, minkälaista sinne on kouluttautua, ja mä ajattelin, että niitä saisi jotenkin vähän koostettua semmoisiksi järkevemmiksi pätkiksi ja semmoisiksi myös ehkä YouTubeen sopivemmiksi videoiksi, niin että tehtäisiin tämmöinen sunnuntaisen tämmöinen kyselytunti vähän. Että saa, saa ennakkoon kysyä mulle, multa tuolta Discordiin laittaa kysymyksiä. Siinä on tuommoinen Villeltä. Tila tai huone tai mikä se on se virallinen sana. Ja sinne voi laitella kysymyksiä, sitten mä aina poimin sieltä ne kysymykset ja vastaan niihin sunnuntaina. Ja sitten laitetaan tämä vodi sitten vuorokauden päästä YouTubeen, niin, niin, sitten se ihmiset saa sielläkin, kun kaikki ei kato Twitchiä, niin ja se, silleen, että on yksi paikka, mihin voi niinku kootusti laittaa. Et jos haluatte laittaa näitä kysymyksiä, niin liittykää mun Discord-palvelimelle. Ja se linkki löytyy Twitch-chatissa, kun kirjoittaa huutomerkki Discord, niin sieltä pääsee. Ja YouTubessa se on siinä linkkeissä aina. Ja ihan saa kysyä mitä vaan. Sitten jos on jo sellainen kysymys, että ei siihen millään voi vastata, niin en mä, en mä sitä sitten ota. Ja sitten elikää laittakoon niihin kysymyksiin mitä ihan liian henkilökohtaista niin tietoa välttämättä. Jos haluaa kysyä vaikka jostain... Psykiasiisteri. Sehän voi muotoilla sille vähän yleisempään muotoon myös. Mutta tervetuloa. Ja hei, muistakaa osallistua siihen kilpailuun, mikä on menossa. Niin se pitää arvata, että paljon mulla on tota, YouTubessa tilaajia puolen vuoden päästä, toukokuussa. Täällä on nyt jo kaikenlaista kysymystä, niin minä, minäpä aloitan heti. Katsotaan, mitä tästä tulee. Että ensimmäinen kerta, vol 1. No niin, ensimmäinen kysymys on, miten ollaan monesti puhuttu terapiasta ja sen aloittamisesta, mutta miten kun olisi alkaisi olla aika päättää terapiasuhde, niin millaisia juttuja kansii huomioida? Mistä tietää, että on sopiva aika lopettaa? Ja mä ajattelin heti, että ihan pirun hyvä kysymys. Eli paljon kysytään, että no missä vaiheessa terapia pitää mennä? Minkälaista siellä on aluksi? Mite, miten, sinne mennä? Mutta kuten me tiedämme, ihmiset avoimesti puhunut, täällä hän on täällä katsojissa, paljon myös terapiassa käyviä ihmisiä ja semmoisia, ketkä on jo lopettanut ja ketkä on lopettamassa. Mutta sanotaan että yleisesti tuommoisessa psykoterapiassa, niin joku opettaja sanoi mulle että tämä on yleinen juttu, että jos, ajatellaan, että on terapia, niin kolmas osa siitä on tutustumista, kolmas osa siitä viiva, vähän isompikin osa, voisi olla vaikka jopa kaksi kolmas osa joskus, on itse sitä terapiatyötä, sitä semmoista aktiivista asioiden käsittelyä. Ja sitten jopa kolmasosa tai osa siitä terapiasta on periaatteessa jonkin tapaista lopettelua. Semmoista, että monesti terapiassa käviä alkaa ajattelemaan, että, että on tota niin... että mulla, mulla on jo vähän semmoinen olo, että ei ole enää niinku, akuut, akuuttia hätätilanteita, ei ole hirveästi on aika hyvä olla, tuntuu hyvältä käy terapiassa. Kovin moni rupeaa jossain vaiheessa puhumaan, että, että ei, oikein, ei oikein tunnu enää tarvitsevaa sitä terapiaa. Ei oikein tunnu enää, että olisi hirveästi hätää. Se on vähän semmoista niin liian mukavaa ja liian helppoa ja liian semmoista hyvän päivän tuttua ja semmoista, ja sitten mielessä alkaa ihan pyöriä sillä terapiassa käy vielä semmoinen, että mä haluaisin lopettaa. No, siinä kohtaa erityisen tärkeää on ottaa puheeksi, että mä haluaisin ruveta puhumaan terapian lopettamisesta. No tuolla on iso ero siihen, että joskus terapiassa käyvä ihminen aika nopeita, vaikka jo vuoden tai vajan vuoden jälkeen sanoo, että Joskus vuosi riittää, mutta joku saattaa sanoa ihan keskeinen jutun, että mä en nyt halua lopettaa, että minusta tuntuu, että ei ole enää hyvä. Niin terapeutti saattaa sanoa siinä, että hei, nyt on vähän asiat kesken, että kannattaa meidän jatkaa vielä tämä oi. Sitten kun se lopettaminen tuntuu hyvältä, niin monesti se kummallakin saa terapeutilla ja sillä asiakkaalla alkaa yhtä aikaa tuntua. Nyt voisi olla aika. Yleensä psykoterapiassa, kun lopetetaan terapia, niin, niin siitä sovitaan tosi hyvissä ajoin. Ihan sovitaan niin kuin tyyli ajan kohta, milloin se loppuisi. Ja sitten siinä loppuvaiheessa sitä puhutaan aika paljon, koska terapiasuhde on yhdestä neljää viiteen vuottakin joskus. Se on niin pitkä, niin säännöllinen niin sen lopettaminen tietysti on iso juttu. Ja niin sitten sitä puhutaan tosi paljon. Se herättää tosi paljon tunteita. Ja mä mietin vaikka mä kävin, aikanaan terapiassa itse ja kävin ajaa neljä vuotta tosi paljon terapiassa. Se liittyy tietyllä tavalla mun omiin juttuihin ja sitten tähän, että mä halusin psykoterapeutiksi, se vaatii oman terapian pitkä. Kyllä mä muistan, että se viimeinen tapaaminen, niin voi herranjestä, että se tuntuu oudolta. Että yhtäkkiä sä oot käynyt siellä vuosia ja joka viikko samoilla ajoilla. Ja sitten yhtäkkiä oot silleen, että hmm, nyt se loppuu. Mä muistan, kun käveli pois, oli vielä kevät, että tuntui vähän oudolta, nyt se loppuu. Ja sitten oli vähän sellainen, hukassa olo jonkun päivän ja sitten tuli tosi hyvä olo. se on jännä aika, herättää paljon tunteita. Mutta sopiva aika on silloin, kun tuntuu, että pääosin kaikki isot asiat on puhuttu niin monta kertaa, että niitä arvoi, ne ei enää aiheuta isoa ahistusta. Ja tuntuu, että, että tämän terapian osalta minusta alkaa olla asiat käsitelty. Ja Joskus, jos haluaa, niin voi mennä uudelleen terapiaan. Ei se tarvi olla kerralla. Minä ajattelen kyllä tälleen. Tämä on vähän semmoinen uudenlainen ajatus. Ehkä kaikki terapeutit eivät välttämättä tätä allekirjoita, mutta voi joskus käydä silleenkin, että käy eka vaikka vuoden tai kaksi. Sitten elämä vie mennessään. Sitten joskus 50 vuoden päästä käy vielä uudelleen terapia. Kelan terapia esim. on viisi vuotta se aika, että ei saa uutta terapiaa. Kun viisi vuotta on mennyt, niin voi hakea uudelleen sen Suomessa on hyvä systeemi. Ehkä tuo olisi tuohon kysymykseen semmoinen vastaus, mikä mulle tuli heti mieleen. Mutta tärkeä, ota rohkeasti puheeksi. Kun käyt terapiassa, ota lopetus puheeksi, kun mietit sitä. Öö, se oli kysymys numero yksi. No niin, kysymys numero kaksi on, mikä on vaikeinta terapeutin hommissa? No nyt pitää ottaa huikkaa. terapeutin hommissa terapeutin hommissa on yleibomisesti vaikeinta se kun jollakin asiakkaalla menee tosi huonosti. Joku asiakas on tosi masentunut. Ehkä itsetuhoinen. Hyvin niin kuin menettänyt elämäntoivonsa. Niin se se on semmoinen semmoinen tosi, tosi, tosi vaikea. Monesti. Mikä herättää semmoista huolta. Ja varmaan jokaisen, no, tai psykoterapeutin semmoinen paha pelko on, että joku asiakas tekisi itselleen pahasti. Se on semmoinen, mitä, mitä niinku pelkää ja, ja, ja ei sitä nyt aktiivisesti pelkää, mutta se on semmoinen, semmoinen juttu, mitä, mikä on raskas. Et jollain, jollain asiakkaalla, kehen on tutustunut tosi hyvin, se käy paljon, niin sillä menisi niin, niin huono masennus, että se elämä haluaa alkaa hiipua ja tälleen. Et sille, se, ne on hankalia paikkoja niin kuin tässä terapiatyössä ja, ja si, siinä tarvii niin paljon ammattitaitoja. Ja, vielä se, että osaat, sä saat niin säilyttää itse semmoisena, että sä et mene liikaa siihen liian sinne mukaan sinne synkkyyksi, vaikka sä uskallat niin olla rohkea ja sitten myös sanoa, että hei, nyt on pakko hakea apua vielä niin kuin sairaalasta tai, tai joskus, joskus terapeutti saattaa joutua soittamaan asiakkaalle ambulanssin terapiatunnilla tyyli hakemaan, jos se on niin synkkänä se ihminen siellä. Sitä käy todella, todella harvoin. Mutta ne on raskatitty. Raska sitten toinen, mikä mä mietin, että on vaikeita terapeutin hommassa, on se, että ihan tuoreesta muistista korona, kun tuli. No, vaikko, että... vaikka kun korona tuli, niin oli niin paljon huolta ihmisillä yhtäkkiä, että, että mä oikein huomasin, että yhtäkkiä, silloin keväällä, se alkoi, et yhtäkkiä niinku, ahdistuksen määrä koko asiakaskunnassa niin levisi ihan hurja määrä ja, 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 tuntui, että, että semmoinen perusterapiatyöviikko niin se olikin yhtäkkiä aika paljon hankalempi kuin mitä se oli vielä viikko sitten. Et aika monella oli huoli töistä, opiskeluista, omaisista, terveydestä. Et jotkut tämmöiset isot muutokset, niin ne, ne on aika raskaita. Mutta ylivoimasti vaikea juttu on se, että, että jollain asiakkaalla menee tosi huonosti. Ja mahdollisesti on riski johonkin itse tuhoiseen käytökseen. Se on paha. Siinä kysymys numero kaksi. Mä vastaan näihin nyt silleen, että musta, miltä musta tuntuu sopivalta. Sitten on kysymys numero kolme on, mikä on sun kaikkien aikojen lempipeli Tämä hyvä välikevensy? Minun kaikkien aikojen lempparipeli on. En, semmoinen peli, mitä mä, mikä on eniten muuttanut minun ajatusta peleistä, on, on Fallout 1 ja 2 pelit. Ne kun mä sain, joskus se oli jotta 97, 98, mitä se oli. Niin ne, ne, pelit on mulle ollut tosi merkittävä. Mä oon pelannut niitä niin paljon läpi. Roolipeli, Post Nuclear, se oli, ne oli kovia pelejä. Ja sitten niin kuin nettipelimaailmaa minut on tutustuttanut semmoinen peli kuin Team Fortress Classic. Sitä mä oon pelannut tosi tosi paljon nuorena. Team Fortress Classic. Vuonna ysi 2000 alkoi sen pelaaminen. Mä pelasin sitä monta vuotta tosi paljon. Ja sitten... No, en mä tohon ehkä enempää käytä aikaa. Siinä on mun merkittävimmät pelit. No, sanotaan vielä, että nykyään, tällä hetkellä, tämä vastaus naurattaa teitä, tällä hetkellä minun merkittävin peli on ylivoimaisesti, mä tykkään pelata yhtä peliä ihan hirveästi, Counter-Strike. CSGO on tällä hetkellä. Katsiin kanssa cs -sää. Ei ole mitään niin hauskaa tällä hetkellä kuin se, niin kuin jos ei ole tämmöinen menossa, niin teidän kanssa CSN pelaaminen on mulle ihan spesiaali. Eilen illallakin vedettiin rundit tuolla ja saatte tulla kysymään aina. Mä aina otan katsojia vähän ja sitten pelaillaan. Köhö. Seuraava kysymys. Miten voi auttaa parhaiten kaveria, jolla on rankkaa just nyt? Tämä, tätä itse asiassa kysytään multa tosi paljon jos kaverilla on rankkaa, niin minä auttaisin ystävää näin. Mä menisin sanomaan ystävälle niin kuin painostamatta, että hei, mä oon huomannut, että sulla on nyt tosi rankkaa. Että jos sä kaipaat joskus jutteluun kaveria, ystävää, niin, niin tota, Saat, voit soittaa mulle, pojan nähdä, voit laittaa mulle viestiä. Että mä oon täällä olemassa. Että jos se joskus tarvit apua, niin ota yhteyttä. Sitten välillä heittää sinne viesti, että mitä kuuluu. Haluaisit sä jutella jostain. Mutta älkää tupuuttako liikaa. Se on monesti ärsyttävää. Elkää menkö sanomaan valmiita vastauksia, se, tähän samaan mä voisin liittää, että tärkeitä juttuja kanssa käymiseen, että jos haluat auttaa toista ihmistä, olla hyvä juttelija on, äh, välttää tämmöisiä ilmauksia. Ei kansi mennä sanomaan, että minä tiedän, tai että minullakin on ollut vaikeaa. Elä myöskään käytä, jos ystävällä menee huonosti, että hei, mä tunnen yhden toisen, jolla meni vielä huonommin. Eli paras keino Anta ihmisille tilaa jutella on, on semmoinen, että että sanoo vaan, että hei, mä oon olemassa sua varten täällä. Mä ol, mä, että sä voit milloin vaan ottaa yhteyttä ja sitten osata olla niin kuin hiljaa ja osata kuunnella. Se, niin sanoo, antaa vielä oikein yksinkertaisesti. Antaa tiedon toiselle, että sulla on mais puhua, mutta ei tuputa liikaa. Siinä on mun mielestä niin tärkein, tärkein, ohje, miten sä voit auttaa rank- rankkaa. Olla saat, ehkä, ehkä semmoinen oikein yksinkertaistettu vielä, olla saatavilla. No niin, sitten seuraava kyssäri on, tuleeko vapaa-ajalla työasiat paljon mieleen? No, tämä itse liittyy vähän tuohon äskeiseen teemaan, tuohon tohon, tohon. kun joku kysyt, mikä on töissä rankkaa, niin silloin tulee, jos on, on joku asiakas, millä menee tosi huonosti, tai on monta asiakasta, millä menee huonosti. se Sellaisessa normitilanteessa, että, että terapiat menee ihan niin suunnilleen, tämmöisellä yleisellä tasolla ja ja, ja on niin kuin normaaleja haasteita, niin en mä, en mä niin kuin hirveästi mieti työasioita vapaalla. Et silloin, jos on niin kuin asiakkaat, joilla on tosi rankkaa, tai useita asiakkaat, joilla menee huonommin, silloin, ja sitten yksi asia, mikä tässä työssä on semmoinen, mikä joskus jää vapaa-ajalle, on se, että että psykoterapeutilla aika paljon semmoisia lausuntoja, pitää tehdä Kelalle ja kaikille eri paikoille. Ja niiden lausuntojen tekeminen välillä, kun ei ole, ne kasautuu, niin sitten on vähän silleen, että ei hitsi, että, tota, että, nyt on paljon kaikkea tämmöistä kirjallista työtä. Se on vähän semmoinen, mikä, mikä välillä tulee vapaa-ajalle. Sitten on vähän nähtävä vaiva. Mutta ei hirveästi. Siinä mun vastaus. Sitten Jorstima. Tämmöinen kysymys tuli tässä Twitch-chatissa äsken nimimerkintä Jorstiman. Ihan nyt ensikertalaisena, mistä lähti liikkeelle, että aloit striimaileen? Sellainen lyhyt vastaus riittää. No, minä olen kattonut Twitchia vuodesta 2013 itse. Mä rupesin kattoon Twitchia sen takia, kun mä seurasin semmoista peliä kuin Dota 2. Ja aina tuli international maailmanmestaruuskisat. Mä eksyin yhdeltä sivulta Twitchiin, kun siellä vinkattiin, että, et tuolla voi katsoa liveenä selostettuna ne pelit. Sitten mä rupesin katsoa Twitchiä lähinnä Dotaa aluksi. Mun lempari striimaaja oli semmoinen kuin Admiral Bulldog, pitkään ruotsalainen huippustriimaaja. Sitten mä ja tuli katsottua paljon. Ja... Sitten mä eksyin hiljalleen kun katsoa suomalaisia striimaajia ja, ja, ja ulkomailla tiet, tiettyjen pelien striimaajia, viihdyttäviä persoonia. Ja, ja se laajeni siitä. Ja sitten pari vuotta sitten mä rupesin miettiä, että mä laittaisin oman kanavan joku päivä. Mä olin silloin psykoterapeuttina hommissa ja mä ajattelin, että tämä sopisi tosi hyvin Twitchiin tämä terapiahomma. Ja, ja, ja. Sitten sit, itse asiassa sitä vähän esti mutta me asuttiin ennen tuloa Tampereen keskustassa vähän pienemmässä asunnossa, ja siinä ei ollut oikein ylimääräistä huonetta, ja sitten me muutettiin tänne Pirkkalaa. ja tuli korona, ja sitten sit tuossa korona keväällä, niin yksi aamu mä olin miettinyt taas tätä asiaa, mä päätin, heräsin jotenkin hirveän aikaisin, ja päätin silloin aamuyöllä, että nyt, nyt mä teen sen. Ja ensimmäisenä mä kirjoitin Andy Pyrolle viestin, että hei, että otettaisiko sun striimissä tämmöinen. Mä, mä tulisin juttelemaan niin terapeuttina. Osa teistä on sieltä jo minut nähnyt. Ja, ja mä sanoin Andy heti, että mulla on myös tarkoituksena perustaa tämmöinen oma kanava, tämmöinen mielenterveyskanava. Twitchiin ja siitä tämä niin lähti. Eli toukokuussa, 11. toukokuuta on minun ensimmäinen oma lähetys. Tää on vähän yli puoli vuotta vanha tämä kanava. Ja tästä on tullut tämmöinen aika hieno juttu. Ja tuo YouTube on tullut sit siinä sivussa ja ollut mielenkiintoinen. Siinä lyhyt vastaus. Mä, mä oon niinku itse ollut aina pelaaja ja Twitchin katsoja. Mä oon niinku halunnut tämän tehdä. Siinä vastaus oli hänelle. JC kysyy, mikä oli unelma-ammatti lapsena? Haavellitko aina terapeutin urasta miten päädyit tekemään tätä työtä? Kiinnostaisi tietää, mistä se kipinä on lähtenyt. Mun ihan, lapsena mun unelma aina tyyli ala loppuasti asti astronautti. Mä halusin olla astronautti. Lähti, mua kiinnosti avaruus ihan perhanasti. No sitten mulle tuli semmonen juttu, että mä näin ehkä viiennellä luokalla alien elokuvaa. Yksi koulukaveri sanoi, että tässä on kaksi tämmöistä mukavaa, kivaa elokuvaa. Katsottiin alien elokuvaa, ykkönen ja kakkonen. Niin sen jälkeen se astronauti vähän laantu, koska se oli ihan helvetin pelottavia ne leffat. <laughs> ja, ja. ja sitten mä halusin pitkään olla urheilutoimittaja. Mä oon ainakin urheilu hirveästi. Urheilutoimittaja hommat kiinnosti. Ja sitten sit mä jotenkin Päädyin kuitenkin terveysalalle ja sairaanhoitajaksi. Ja mä mietin pitkään, olisiko se lääkäri vai sairaanhoitaja. Mä päädyin opiskelemaan sairaanhoitajaksi, menin psykiatrialle töihin ja tykästyin ihan hirveesti psykiatriaan. Tosi rauhoittavaa kuunnella, kiitos. Kiitti juhistosta tuosta donaatista, tuosta lahjoituksesta. Ja, ja... Sitten aika nopeasti, kun mä olin sairaanhoitajana, niin jo sillä mä päätin, että mä haluan olla Tietyllä tavalla, sillä kun mä valmistuin psykoterapeutiksi, niin siellä oli semmoinen kurssikirja, missä kaikkia tarinaa oli. Minun kohdalla luki simppelisti, että minusta piti tulla astronautti, mutta minusta tulikin psykoterapeutti. Mä ajattelen, että se on vähän sama. Avaruus, iso, musta, vähän pelottava. Mitä siellä on? Mieli. Mä ajattelen, että tietyllä tavalla niissä on paljon samaa. Ihmisen mieli, avaruus. Mä, tämmöistä mä mietin monesti. Siinä on minun ehkä se unelma-ammattihistoria. Nyt mä ajattelen, että mun unelma-ammatti on olla just psykoterapeutti. Ja mun unelma olisi nyt, että mä haluaisin, että mä saisin yhdistetyn ammatin semmoisen, että mulla olisi psykoterapia vastaanotto vaikka pari päivää viikossa ja lopun aikaa mä tekisin twitsiä ja YouTubea siitä. Ja, ja, että mä saisin, koska mikä mua kiinnostaa tässä Twitchissä unelma vaikka striimaamisessa, on se, että tämä tavoittaa niin paljon enemmän ihmisiä kuin mikään yksilöterapia juttu tai semmoinen. Tässä on niinku hirmu mahis vaikuttaa ihmisten mielenterveyteen se on aika hienoa. Ja ehkä se riittää siihen. Öö. Sitten on tämmöinen kysymys, kun mitä mieltä olet Go, Go, Express salista? Palinko lähtee penkistä? Älä sitten ihmettele, jos 16V-tyyppi tulee kysymään nimmaria. Niin se on meikäläinen. <laughs> huippu kyssäri. Tai huippu. Olen käynyt siellä salilla nyt jonkun viisi kertaa. Viikko, viikko sitten otin jäsenyyden. Ja, ja helkkarin kivaa sali penkistä lähtee tällä hetkellä ehkä maksimi varmaan tällä hetkellä. Siis mä en nyt ihan, mä oon superrehellinen. Tällä hetkellä mä oon käynyt viikon salilla, mulla oli vuoden tauko kuntosalista, ehkä 70-80. No ennätys on 120. Oh, valosammu. enkä on 120 vuodelta seitsemän vuotta sitten. Ja ei haittaa, ei tarvi, Häveitä tulla juttelemaan mulle, mä juttelen kaikille, ketkä uskaltavat tulla juttelemaan. Mä oon ihan superpuhelija, tulla liven. Sitten on seuraava kysymys, on mitä mieltä olet päihteistä Ville? Öö... No. Mä oon aika silleen, niinku ajattelen hirveästi elämästä, että ihmiset saa käyttää, ihmiset saa elää elämässä niin kuin haluaa, mutta Mä tiedän sen, että päihteet aiheuttaa paljon ongelmia, alkoholi, muutkin päihteet. Ja... Tota... Itse en käytä enää mitään päihteitä, ellei kofeiinia lasketa semmoiseksi. Ja mä, mä nuorempana itse niin joskus tupakkaa silloin tällöin ja alkoholia käyttänyt silloin tällöin, mutta mulla ei oikein tullut siitä hyvää oloa, niin mä oon sen lopettanut kokonaan. Ja, ja nyt on ollut puoli vuotta ihan niin kuin kokonaan ja aion olla loppuelämäni ilman alkoholia. Ja paljon ihmiset mulle puhuu niin tämmöisistä, tämmöisistä päihdeasioista täällä Twitsissä. <laughs> Jos teille tulee sitä harmia päihteistä, niin lopettakaa se. Se on mun vastaus. Seuraava kysymys. Mitä mieltä olet, että elokuvissa ja sarjoissa romantisoidaan ja annetaan vääränlainen kuva mielenterveysongelmista? Esimerkiksi kaksi suuntaista esittää yleensä hyvin sekopäisenä, vaikka oikeasti asian toisi. Mitä sillä voitaisiin yhteiskunnallisesti tehdä, että ihmiset eivät eläisi väärissä käsityksissä? Öö, olen totta, että Tää. Elokuvissa, sarjoissa harvassa ehkä osata esittää mielenterveysjuttuja niin silleen, niin kuin ne on oikeasti. Ja nyt hei tärkeä viesti, ehkä tämä ei vastaa suoraan, mutta jos mietitte, miten yleisiä mielenterveysjutut on, no yhtä, ne on, ne on yleisimpiä sai, niin kuin ongelmia ihmisen elämässä. Ei niissä ole sen kummempaa kuin missään muussakaan ongelmassa. Se on se minun johtoajatus masennus on yhtä yleinen juttu kuin mikä olisi mikä olisi yhtä yleinen juttu kuin masennus varmaan vuosittainen flunssa no en ihan mutta niin paljon ihmiset kärsii niistä. Muistakaa, masennus, kaksuntainen mielialahäiriö, tosi yleinen, ne on ihan tavallisia juttuja, niihin saa hoitoa, niihin saa lääkkeitä. Jotkut kärsii niistä pidempään kuin toiset. Suurinta osaa ihmiset niin kun saa paljon apua niihin, voi mennä töihin, toiset ei. Mutta ne on ihan tavallista, ei siinä ole mitään pelottavaa semmosta semmoista Että et joo, näin se on, että joskus joskus elokuvissa niistä tehdään semmoisia ei ne oikeasti ole mitään semmoista. Hyvin harvoin ne on semmoisia. Et siinä, siinä vastaus siihen. En osaa kaikki vastata tarpeeksi pitkästi, mutta mä haluan vastata mahdollisimman moneen kysymykseen. Mä ajattelin, että mä tunnin vastaan näihin per sunnuntai. Niin tulee semmoinen hyvä kompaktisetti. Monille luultavasti arka aihe, peliongelma. Miten pitää pelaamattomuutta yllä terapian jälkeen? Itselle oli helppo olla pelaamatta, kun oli aktiivinen hoitosuuden ja tuntui hyvältä lopettaa se. Mutta muutama kuukaus jälkeen alkoi hiukan hankalaa ylläpitää omaa parannemista. Hiukan saattaa lailla. Hyvä kysymys. <coughs> Eli uhkapeliongelma. vaikka ne otetaan vaikka nettikasinot tai rahapeli tai vaikka. No mä vaikka puhun niistä nyt, niin, niin ne on semmosia asioita, että <coughs> varsinkin jos niinku rahapeleistä kyse, niin. Niissä on pakko, jos niistä on tullut ongelma, niin päättää semmoinen, että ei enää koskaan. Ei, mä en enää ikinä voi pistää euroa garkantuuni metsästykseen. Ei enää ikinä bonansan rullausta. Et oli hoitosuhde ei, niin on tehtävä semmoinen täyspäätös siitä, että minä en enää pelaa. No sitten kun lopettaa hoitosuhteen, niin addiktio tuppaa jossain vaiheessa, se ihmisen mieli toimii silleen, että no eihän tämä nyt ole niin paha, että edes mä ihan vähän se kokeile. Mutta niin siihen mennä. Eli semmoinen rutiini, päätös, <coughs> siihen kannattaa niin kuin panostaa enemmän, sitten kun se loppuu se hoitosuhde. Eli tälle kysyjälle, niin, niin mitä se terapeutti teki sulle? Tai se hoitosuhde ihminen, se keskusteluapu. Mitä se sanoisi sinulle? ihmiselle? Mitä se sanoisi sulle aina, kun sä menisit sinne, että mun tekisi mieli pelata niin asti? Se sanoisi, että hei, nyt me pidetään kiis siitä, mitä me on päätetty. Ei me nyt haluta, että sä mokaat tänne. Eli sä teet itse sen Hyvää tämmöinen hoitosuhde tai terapia, niin se jättää ne työkalut sille ihmiselle itselleen. Se osaa tehdä sen sitten, kun se lopettaa. Pie siitä, mitä te olette siellä sopinut. No sitten hei, otan vielä tähän, jos tällä peliongelma tarkoitetaan... Tota vaikka tietokonepelaamista. Siis tuollahan peliongelmahan periaatteessa voisi tarkoittaa, että joku pelaa liikaa vaikka ihan vaan pelejä, että muuten elämä kärsii siitä. Ja näin. Niin silloin kannattaa pitää kiinni semmosista. Niin aikarajoista. Et, et, määritte itselleen semmoiset hyvät rajat siihen. Ja, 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 ja niistä pitää tosi tiukasti kiinni ja niinku muistella siitä, että mihin, mihin, se johtaa se semmoinen liiallinen pelaaminen kärsimykseen. Ja yrittää pitää kiinni siitä, missä se oli parhaimmillaan. Eikä antaa periksi sille semmoiselle, että ei tämä nyt ole niin pahvittys. mä vähän luistan. Mä mietin, että addiktioissa yleensäkin, eikö se ole tosi yleistä, kaikki ketkä vaikka alkoholin lopettanut tai polttamisen, niin... Et siinä jossain kohtaa tulee semmoinen, että no, entäs mä vähän, entäs mä vähä? Niin sille ei passaa antaa tilaa näissä addiktioasioissa, että se on pakko vaan niin kuin päät se on kova päätös. Mutta hei, elkää pelätkö, se helpottaa ajan myötä. Ensimmäiset kuukaudet on pahimpia, sitten se alkaa tuntua hyvältä. Mm. Seuraava kysymys on ihan loistava. Mitkä ovat terapeutin työn parhaita puolia? Terapeutin työn parhaita puolia on ehdottomasti ihan paras puoli tässä työssä on se, että sä teet jonkun ihmisen kanssa tosi intensiivistä keskusteluyhteistyötä. Sitten sä huomaat, että se ihminen, joka vaikka, jos vaikka joku opiskelija tulee mulle, se ei pysty yliopistossa, yliopistossa, missä tahansa opiskeleekaan, sillä menee masentaa, ei jaksa tehdä tehtäviä. On ihan sekaasi elämä. Kaksi vuotta siitä eteenpäin pikakilauksella. Kaikki ne sadat tunnit keskustelua, niin se sama ihminen valmistuu vaikka. Tekee gradun loppuun. Se on onnellinen. Se, se vaikka on urheilee. Niin se fiilis, mikä siitä tulee, kun se ihminen viimeisellä tunnilla sanoo, että kiitos Ville, että sä autoit mua ihan helvetisti. Ja antaa monesti kortin, joku pikku, pikku muiston mulle siitä, että mä oon jutellut. Mulla aina meinaa tulla itku. Mä en, mä en todellakaan sellainen itkuterapeutti, mutta siinä kohtaa mulla silmät punottaa kovasti. Aina mä oon niin onnellinen. Siis se on se hetki. Siis se tuntuu niin hyvältä sä oot parantanut ihmisen yhteistyönä sen kanssa niin sen masennuksen. Se, on, se fiilis se on niinku ihan uskomaton. Sitten semmoista lä pienet läpimurrot terapiasta. Joku, joku huomaa, että joku ihminen nyt sillä niinku napsahti se, se tajuus iso jutu elämästä. Niin silloin mä oon että vau, vau, jes, Siinä varmaan paras puoli. Ehkä sitten toinen terapeutin työn hyvä puoli on se, että on tietysti tosi koulutettu juttele ihmisten kanssa. Ja, ja, ja on semmoinen niinku osaa ehkä ajatella ihmisiä, ihmisen mielestä sille monipuolisesti, ei ole niin syylistävä, ei ole niin voimakas, voimakkaita niin rajoja tuntuu, niin kuin, että jotenkin osaa niin sille empaattisemmin ajatella monesta asiasta. Terapeuttien väliset keskustelut, vaikka minun paras työkaveri Mika, niin sen kanssa töissä juttelu, se on... Meidän pitää, mä, Mika on sanonut, että se voisi tulla tähän striimiin joskus vieraksi. Minun ja mikaan väliset keskustelut on välillä semmoisia, että, että, ne vois olla niin TV-sarja, kun me ruokatunnilla jutellaan. Me jutellaan niin eriskummallisista asioista, että mä sanon, että, <gibli> Et se, se on hieno. Se on hieno, siis se kollegat ja se semmoinen, että on saanut semmoisen koulutuksen ja semmoisen työn, mikä, mikä op laajentaa niinku semmoista ymmärrystä ihmisiin. Se on hieno juttu, sitä mä arvostan. <tä> Sitten on semmoinen kysymys kun mikä auttaisi erityisherkkää, joka kärsii överi överiempatiasta? Onko selviytymisneuvoja? Öm... Tuo on niin hyvä kysymys, että mun pitää laittaa tuo, tuo muhimaa minun aivoihin. Minä en osaa tuohon vastata heti. Tuo vaatii multa ihan vähän pohjustusta. Minä laitan, minä laitan, tuon oman vihkon ylös. Tuonne noin. Mä vastaan tuohon joskus toisesti. Sori, että nyt en ole ei tuohon tuu niin tästä lennosta vastausta, niin mä en halua siihen nyt ruveta liittää mitään. Sönkkö. Sitten on hyvä kysymys. Onko Freud edelleen yle yleisesti arvostettu henkilö psykologiassa? Käsitteeksi tehnyt yra tutkimusta, mutta jotkut teoreet ovat ilmeisesti olleet täysin sekopäisiä. No, Freud, Sigmund Freud, psykoanalyysin kehittäjä, eli voisi sanoa, että tietyllä tavalla kaikkien terapiasuuntauksen niin pohjan, niin aika moni terapiasuuntaus perustuu Freudin tutkimuksiin jollain tasolla. Freudin, Freudin työ ja Edelleen ihan superarvostettu. Edelleen ajatellaan, että siitä voi jopa voi löytää uutta siitä sen teoriasta, mutta se on tosi diippiä se teoria. Jos te menette ostamaan Freudin kirjan jonkun ja luette sen, niin se tuntuu, että miten helvetistä tämä voi lukea. Se on niin vaikeita kieltä, niin outoja mieleyhtymiä. Minä olen aina fanittanut hirveästi öö... Ihminen on luonut, mutta aina kun häntä lukee, niin pitää muistaa, että Freudi on elänyt 1900-luvun alun viinissä. Se, se, se on se maailma on ollut niin erilainen. Ja okei, totta. Osa hänen teorioista on ihan out of this world nykyajatuksilla. Ei. Että niitä ei pysty oikein perustelemaan millään enää. Tota. <laughs> ne, joo, ne on niin kuin liian, liian kauas hakoisia. Se Freud yritti yhdistää hirveästi asioita sille, että vaikka olet nähnyt kaksi vuotiaana tällaisen tilanteen ja siksi aikuisena sinulla käy näin. Ei, ei nykyään enää tämmöisiä hirveästi tehdä. Et se on vähän semmoista liian semmoista ekstremeä tietyllä tavoilla. Se Freudilla, Freudin se alkuperäinen teoria. <coughs> Mutta sitä on muokattu hirveästi. Ja nykyaikainen psykoanalyyttinen terapia on ihan jo erilaista mutta erittäin arvostettu henkilö. Onko... No hei, käykää tutustumassa johonkin näihin Freudin, vaikka netistä etitte, Freudin tapauskertomuksia, niitä yleisimpiä vaikka. Onko se nyt susimies vai mikä se on se yksi? Niin vaikka siitä perehtymään, ihan se yleis. Niin siinä on aika, aika mielenkiintoisia mieleyhtymiä, mitä hän on. Jaa, jaa, sitten seuraava kyssari. Hei muuten, mä välillä vilkasen tota chattiä, tota Twitchi, mutta mä yritän nyt keskittää näihin kysymyksiin oikein, urakaan mä en sen väliin laita kaikkeen. Ja mä sitten vastailen teille tän, mä tunni vastailen näihin Discord-kysymyksiin ja sen jälkeen mä taas twitsiä kattelen ja vastaan teille sinnekin. Mä huomaan teidät kaikki siellä, mutta mä en nyt näihin kysymyksiin keskitty. Kiitos paljon kuitenkin kaikista ihanista kommenteista. Ja huom on huomannut kaikki viestit. Öö, Sitten muuta kysytään, onko sinua kiusattu? No, mä ehkä sanoisin, että. Mä en varmaan ikinä joutunut semmoisen, niin kun mulla oltaisiin vieraita. Vaikka jo, jo, jotkut on kertonut tosi raasta. Öö kiusaamisesta, missä on hakattu ja päivittäin on otettu vastaan ja nimitelty tosi rumoilla tavoilla, niin ei, ei, ei mulla ole ollut semmoista niin kuin rankkaa kiusaamista ikinä. Mutta on mulla joskus ollut, ollut sit, mä oon pelännyt mennä yläasteella kouluun jonkun, jonkun että on tiennyt, että että tota, saattaa tulla jotain väkivaltaista tai tälleen. Mutta mä oli jotenkin, mä muistan esimerkiksi sen tilanteen yläasteelta, että oli vähän semmoinen uhka päällä, että nyt saattaa saada turpaansa, kun menee kouluun. Ja mä kävelin ensimmäisenä aamulla rehtorin kansliaan ja sanoin, että mua vähän pelottaa. Tämän. Mä jotenkin osasin tehdä sen. No sitten kävi niin, että rehtori haki saman tien toisen, keneltä se oli se uhka päällä, kansliaa. Ja Ja se homma selvisi siinä. Ja se, kun se pelko poistui saman tien, sille sano, se sanottiin siellä niin suoraan, että, ei, et, ette et, et, et voi jatkaa tämmöistä näin Ja sitten semmoinen ehkä, mikä joskus oli, että kun mä oon ollut tosi pitkä aina, siis mä oon kaksi metriä ja mä olin yläasteella ja tosi laaja ja pitkä, niin ehkä siitä tuli vähän liikaa kommenttia näin jälkeenpäin ajatellen aina siitä, että sä oot lipputanko ja hujopi. Aluksi se häiritsi mua aika paljon, mutta sitten jossain vaiheessa se tietysti kääntyi, kääntyi niin, kuin niin päin, että mä oon ollut tosi ylpeästä pituudesta ja, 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 se on niin vahvistunut. Itse asiassa se vasta aikuisena, mutta en mä nykyään enää siitä. Mä oon tosi ylpeä siitä, että mulla kolahtaa oven ovenkarmi tai pussi tai mihinkään vaan pussin kattoon. Mutta joskus nuorena se mä, siis mä muistan semmoisia yläaste, josta ysilti jotain iltoja, että mä harmitti. Mä mietin kotona, että vitsi kun mä tota, niin, niin, en kasvaisi enää. Mä olin 194 pitkä, mä muistan. Mä ajattelin, että elää kasva enää, ei saa kasvaa enää. Siis tämmöisiä ajatuksia. Mitä helvettiä? Olkaa ylpeitä itsestänne. Ihan samaa, mikä mittaisia olette, minkä, minkälaisia olette. Ei tarvii harmitella. Kaiken kokoisia ja näköisiä ihmisiä tämä maailma tarvii päälle. Jos teitä kiusataan, niin menkää sanomaan siitä. Se ei lopu millään muulla. Sanokaa vanhemmille, sanokaa opettajille. Kun työpaikalla, jos olette, teitä kiusataan, niin menkää heti sen oma esimiehelle. <laughs> Se on minun uusi. Aina pitää mennä sanoa. Jännin trickkeri johon olet törmännyt. Me posttraumaattisen liitännä. Minulla itselläni pan huilulla soitettu musiikki. Tämä asian nykyään pystyn nauramaan, mutta on edelleen läsnä. No hei, triggeri on siis, mä selitän vielä auki vähän. Tämmöisissä tietyissä traumahäiriöissä joku haju, joku ääni, joku, joku tilanne voi laukaista sen trauman silleen, että ihminen menee vähän niin kuin pois semmoista arkitietoisuudesta ja menee sille vähän aa, sekaisin ja vähän semmoisen traumaattisen tilaan. No, mä en uskalla kertoa sitä niitä triggeriä tai mä en voi sitä kertoa, koska se on vähän semmoinen jonkun ihmisen henkilökohtainen juttu. Niin mä en sitä voi tässä sanoa. Se on, se on ehkä se sisältyy semmoiseen luottamukseen hoitosuhteessa. Että se ihminen, jos se nyt sattuisi joskus näkee sen videon, niin se tietäisikin, että hänestä puhutaan tässä. Mutta tuo sinun esimerkki, tuo panhuilu, niin oli tosi hyvä. Se voi olla vaikka tuommoinen. Sitten on, tämä on tärkeä kysymys. Multa kysytään tätä tällä hetkellä joka päivä. Nyt tämä video vastaa siihen myös. Onko tällä hetkellä mahdollista päästä sinun vastaanotolle? Ei ole. Minulla on tällä hetkellä täyttä. Mä teen neljänä päivänä viikossa terapiaa. Ja mulla on sille tarkoituksena vähentää sitä työtä hiljalleen. Ja vähän enemmän saa aikaa tälle streamille ja YouTubeille, tälle setille, mikä tässä on menossa. Ja sen takia minä en voi ottaa nyt uusia asiakkaita. Ja kun mä oon sanonut monelle jo, että ei, niin mä en myös, mä ilmoitan sitten, jos se tilanne muuttuu. Mutta tällä hetkellä mä en pysty ottaa uusia asiakkaita. Toki mä voin vastata teidän viesteihin, vastata näihin viesteihin, näin, mutta mä en voi ottaa uusia terapia asiakkaita. Pahoittelen kaikki. Ja onko suositella jotakuta? Tämäkin on haastavaa nyt tässä näin, mun sanoo. Mutta mulla me on menossa mun oman työpaikan kanssa semmoinen pikku neuvottelu tällä hetkellä, että jos me saataisiin jonkin saada yhteistyökuvio pystyy. Se on nyt vähän hidasta, koska tuo vastaamotapahtuma, tuo vastaamokeissi on hidastanut tai siitä on tullut niin paljon hommia tällekin yritykselle, vaikka tämä ei liity siihen mitenkään, koska tietysti asiakkaita ja terapeutteja virtaa nyt pois vastaamosta, niin, niin Mä, mä saan semmoisen jonkun sovittua, niin sitten tota, mä yritän saada jonkun semmosen, että mulla olisi helpompi ohjata ihmisiä vähän täältä jotenkin esim. terapiaa ja olisi joku yhteistyösoppa. Kiitti Hakaa TV tuosta hostista. Ja kela, mä tiedän, hei se, kuka kysyy tuota, että kelaterapeutin löytäminen tällä hetkellä on ihan tosi työlästä. Suomessa on, Suomessa on psykoterapeuttien rajattu määrä ja ihmisiä on enemmän enemmän myös terapiaa. Eli Suomessa tarvii muuttaa niin isoja kuvioita, sitä miten terapeutteja koulutetaan. Niitä pitää olla enemmän, niiden koulutus pitää muuttua ei-maksulliseksi. Ja sen pitää mennä ihan normi yliopistotutkinnoksi. Nyt se on vielä maksullista, se terapeutiksi Ja yksinkertaisesti terapeuttia niin vähän, että ihmine, mä oon kuullut ihmistä, jotka ovat laittanut sadalle terapeuteille viestiä ja ne ei ole löytänyt terapeuttia. Eihän siinä ole mitään järkeä. Ja esimerkkinä, minä olen pitänyt puoli vuotta tuolla nettisivuilla kaikilla, että mulla ei uusia asiakkaita, en pysty ottaa. Niin mulle tulee silti joka viikko 5-20 kyselyä terapiaa. Eh, vaikka siellä lukee, ei uusia asiakkaita, silti. Sitten on seuraava kysymys. Mitä mieltä olet minimalistisuudesta? Mitä mieltä olet Black Friday-teemaisista kulutuspäivistä? Pystyisitkö itse elämään vähemmällä tavaralla? Mistä tavaroista et pystyisi lopumaan? Vau, sinne hyvä kysymys mä tietyllä tavalla arvostan ihan sikana minimalistisuutta. Mutta en mä pysty siihen itse hirmu, niin kuin, tai ähm. Minun minimalistisuus on ehkä sitä, että minä ajattelen silleen luonto, että mä oon vegaani nykyään. Pitkään mä se niin vähemmän vähemmän lihaa. Nykyään mä oon vegaani. Meillä on sähköauto, yritän ostaa vähemmän tavaraa. On sitä silti ihan tarpeeksi. Musta on siistiä, että mä arvostan, tässä nyt ultraminimalistisuus, niin ihan semmoisena, niin että nyt minä en mitään tee, niin, niin, jollekin sopii, toiset tekee sitä jostain pakosta. Mm. Mutta ihan arvostettavaa. Mitä mieltä, mieltä Black Friday? Mun mielestä Black Friday on ihan ok, jos ostat jonkun, jutu, mitä sä pitkään haaveilu ja vähän halvemmalla, niin mutta mä, niin kun, en mä lähtisi enää nykyään semmoisia mässyfestareita harrastaa, missä on niin kymmeniä paketteja. Koska ei maailma ei kestä semmoista niin loputtomia. Ja mistä tavaroista et pystyisi luopumaan? Tällä hetkellä Mä en varmaan pystyisi luopumaan näistä mun ATK-välineistä. Nyt puhutaan tavaroista. Koska mä tykkään striimata niin perhanasti. Ja mä teen työn etänä kokonaan näitä. Mä en pystyisi luopumaan näistä pc PCstä, minkä tiedot on tuossa streamin kentässä. Tää on tämmöinen ihan semi hyvä PC. Tästä mä en pystyisi luopumaan nyt. Tästä ja tosta kamerasta, mikä tuossa on. Eli Black Fridayna hommatkaa ne esineet, mitä te tarvitte oikeasti halvempaa hintaa. Sieltähän löytyy ihan mielettömiä löytyjä välillä. Mutta ei mitään semmoista, mä en hirveästi semmoista tykkää semmoista, että ostetaan ihan hulluna kuukirjamahiin siihen tavaraan. Riittiköhän tuo vastaukseksi? Hei, nyt, nyt mulla on vielä kymppiminsä aikaa. tulla Discordissa ei ole enempää kysymyksiä. Mä voisin ottaa tuosta chatista pari kysymystä. Nyt tähän. Ja seuraavat Discordin kirjoitetut kysymykset sitten, ne vierähtää sinne seuraavan viikon sunnuntai. Tuohon pitäisi vettä nyt viiva tuohon kohtaan. Öö. Tossa on esim. hyvä kysymys. Minkä takia terapiakoulutus on maksullinen? Mikä järki siinä on? Ja sitten Vilho on laittanut tämmöisen vielä lisäksi, että luuletko, että psykoterapiakoulutus tulee maksuttomaksi pian? Tällä hetkellä on sen puolesta kansalaisaloite, jolla on 35 000 kannatusta. Jos aloite etenee, niin luuletko, että eduskunta tekee asioita? Tota, No, se on semmoinen pitkä juttu. Mä en oikein edes tiedä niitä syitä, mutta siis nyt vielä tällä hetkellä on niin, että ihminen, joka haluaa psykoterapeutiksi, niin se pitää olla pohjakoulutus, joka on itse aika iso. Se pitää olla sairaanhoitaja, psykologi, lääkäri, sosiaalityöntekijä, esimerkiksi sosionomi, sairaanhoitajan sosionomin tapauksessa pitää olla lisää koulutuksia siinä välissä, että pääsee sitten haetaan psykoterapia koulutukseen, mikä on semmoinen yliopistoyhteistyökoulutus, mutta sen järjestää semmoinen, yleensä semmoinen yhteisö. Ja se maksaa tällä hetkellä, mitä mä heittisin, on peruspsykoterapiakoulutus maksaa kolme vuotta viiva vuotta ja se maksaa 20-30 000, 000 euroa. Plus se ihmisen pitää maksaa vielä se oma terapia. Eikä esim. minun tapauksessa mulla meni kaiken kaikkiaan rahaa minun terapiakoulutuksi kuin 40-45 000 euroa. Se on hirveän iso rahaa. Se ikävä kyllä karsii siitä tältä alalta pois tosi hyviä tekijöitä. Siitä mä en tykkää. Moni Nuorempi, mä tarkoitan sillä nyt vaikka 30 25 ihmisiä, ei pysty lähtemään tälle alalle. Minä kun valmistuin psykoterapiassa, mä olin 29. Mä väitän, että mä olin yksi Suomen psykoterapeuttia psykoterapeuttisilla. Mä oon nyt 36 ja mä oon tehnyt sitä hommaa 6 vuotta. Mä edelleenkin tosi nuori tällä alalla. Siksi muuten täällä Twitsissäkään ei ole hirveästi striimaavia psykoterapeutteja, koska <laughs> osa ei varmaan ymmärrä, mikä on Twitch. Mutta tuota, öö... Ehdottomasti se pitäisi muuttua niin, että se menisi ihan normaaliksi, niin kuin lääkärikoulutus, niin kuin psykologikoulutus. Olisi vaan yliopisto ja siellä olisi koulutus. Siitä haetaan, haluan hakea opiskelemaan psykoterapeutiksi. Sitten sä opiskelet sitä 5-6 vuotta ja sä valmistut ja sitten sä rupeat tekemään sitä hommaa. Kun psykoterapeutiksi kouluttautuminen maksaa niin paljon, niin onko psykoterapeutilla hyvä palkka? Hyvä kysymys. No minäpäs kerron. Psykoterapeutti on periaatteessa tosi hyvä palkkainen ala. Se, sen palkkaa silleen vähän tiputtaa vaikka verrattuna lääkäriin niin se, että, että psykoterapia työ on niin intensiivistä, että kun sä otat... Esimerkiksi niin mulla on semmoinen vähän niin kuin raja, että mä otan maksimissaan kuusi tai seitsemän asiakasta päivässä, ja mä teen neljä päivä viikossa. Mä teen sitä niin paljon vähemmän, kuin mä tekisin normityötä. Niin se vähän rasi, se palkkaa, ja sen takia nousee mihinkin älyttömyyksiin. Mutta kyllä silti se psykoterapeutin palkka on Jos psykoterapeutin laskuttaa vaikka 90 euroa tunnissa, niin siitä yleensä se firma vaikka, missä se on töissä, ja sitten näin ottaa välistä vielä omansa. Mutta silti se palkka on aika hyvä. Että kyllä se Tämmöinen normi psykoterapeutti, niin se saa ihan hyvän kuukausipalkan ja... Näin, Mutta se on niinku suhteessa siihen työhön, Mä pidän sitä palkkaa, että se on oikein hyvää. Mutta sitä työtä ei voi tehdä hirveästi. Ja ehkä jos jopa se koulutus muuttuisi vähän, niin se voisi olla, että ne psykoterapian hinta, jos aika... ne on noussut aika paljon maksullisten koulutusten takia, niin se hinta sille kuluttajalle voisi tippua jossain vaiheessa. Mun, mun on semmoinen unelma, että se olisi edullisempaa helpommin saatavilla Jos olisi enemmän terapeutteja. Kaikki voisi paremmin. Ja valtiollehan se on huikea juttu sille, että, että jos valtio sijoittaa rahaa psykoterapiaan, niin se hyöty, kun se sijoittaa euron sinne, niin se tulee Onko sen tutkimuksessa, onko se kolminkertaisenä Ihmiset ei jää pitkille saaristuminen masennuksen takia. Yömässä, yömässä, yömässä. Tuolla on muuten hyvä kysymys. Otetaan, tämä on viimeinen kysymys tähän tuolki, Ja Sitten meni hyvään sen jälkeen. Stoppi tähän. Yllättävän intensiivisesti, ja tämä on ollut hieno juttu. Mä tykkään tästä. Tuleeko sinulle ollenkaan huono oma tunti, kun haluat lisätä enemmän striimaamista ja vähentää face-to-face-auttamista? Jetu kysyy. Ei tuu. Arvaa miksi? Siksi, että mä edelleen haluan jatkaa sitä terapiatyötä niin jonkun verran. Ja ne asiakkaat, ketä mulla on, niin ne, ne jatkuu, kun ne lopettaa hiljalleen. Mutta kun tämä striimaaminen on, on tota, aivan mahtavaa tapaa vaikuttaa ihmisiin niin kuin sille, ja rohkaista niitä hakemaan apua ja näin. Mä koen, että mä tietyllä tavalla en niin suoraan ja niin isosti auta yksilöitä. Että mä autan isompaa joukkoa se Semmoinen. Kiitos tästä kyselytuokiosta. Loppukaneettina mulle jäi semmoinen fiilis, että et, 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 tämä oli tosi mielenkiintoinen juttu. Ja mä pystyin keskittyyn paremmin, kun mä olin päättänyt, että nyt mä vaan vastaan noihin, enkä mä keskity siihen virtaa mikä tulee koko ajan eikä se katkee niin helposti Tämä on helpommin seurattavaa teille että se on intensiivisempi, intensiivisempi fokus. Mä rupeen tekemään, että Sunnuntaisin kysy jos haluat kysyä multa, tuu mun Discordiin huutomerkki Discord, YouTubeissa se on se Discord-linkki sillä tiedoissa ja siinä on se logo, tuu sinne Discordiin ja laita kysymys semmoiselle kanavalle kuin kysyvilleltä. Mä vastaan joka sunnuntai. Ja sitten muista osallistua semmoinen kilpailu on menossa, että teidän pitää arvata, kuinka paljon mulla on puolen vuoden päästä, eli toukokuun loppupuolella YouTubessa tilaajia. Ja kuka arvaa lähimmäs, voittaa verkkokauppa.comin lahjakortti. Kiitos paljon.